No niin, nyt mä oon saanut kiinni nämä QTV-veijarit. Tuukka oli muistaakseni herran nimi. Kerropas, että mikä juttu tää on, tää QTV? Tää on niin siisti, tää on toista vuotta menossa tää QTV, tällä hetkellä tää season 2, uskomattomia draamatapahtumia, kukaan ei tiedä mitä tapahtuu, juonikuviot ei voi paljastaa liikaa, sanotaan se, että Ville on mun paras ystävä, Ville Valolle heippa, ja joo, me kierretään, haastatellaan meille tulevia artisteja, julkaistaan ne sitten QTVn tai Kustokin tuolla omilla nettisivuilla ja Facebookissa ja kaikkialla. Pyy jalat, kun sä hyppät tinne, mun jalo kive, mut paska osut tuotime. Mulla on frendin nimet Tasfalti, jolla on frendin nimet Soturi. Nyt sä tiedät homman nime, puoliks mies, puoliks lyhyy, kruisa Lincolnis ja vaimo silittää mun lyhyy. Asfaltti soturi ei trimmaile, eikä tekno biiteihin rimmaile. Ota musta malli, miten se tehdään. Äläkä lypsä maito, ellei tajo ostaa koko lehmää. Viime vuonna meillä oli Sannan kanssa hirveet battlet siitä, että mikä jäätelö on paras. Skumppa, mansikka, sorbet, eikö se toimi yhtään? No, ehkä jonkun mielestä. Mikä on nyt tällä hetkellä sun favorite? Kyllä se on tuo suklaakakku vaniljajäätelö. Suklaakakku vaniljajäätelö? Joo, kyllä. Onko tää nimi sun keksimä? Ei. Bailey's Kinuski. Joo, ysi. Kuinka hyvää se on kouluarvosanalla? Paljon sä antaisit sille? Ysin. Mikä olisi, jos sais nyt syödä kokonaisen jäätelöpallollisen, niin mikä olisi ihani? Keltainen on meidän valinta tänään. Ihanaa. Kinuski jätski. Antaisitko peukun ylöspäin vai alaspäin sille? Ylöspäin. Nam nam nam, hyvä. Otan aurinko, tuli vuorella. Mun lämpötila pysyn olla alapuolella. Mä varotan monne pudota. Onko hyvän näköinen? Mikä oli niinku ykkösvalinta? Terva, lakritsi. Mikä oli toinen, toiseksi paras? Apua pätkis. Kummalla on ihanampi ääni? Halo Helsingin laulajalla vai Laura Puula? No halo Helsingin. Kumpi on kovempi? Cheek vai karrikoira? Cheek. Kumpi on siistimpi? Olla vuosi ylitöissä vai saa Kustokin ilmasliput? Ne on ilmasliput. Mitä sä menet kattoo Kustokin? Mä menen kattoon Bammarkera. Bamma on aika ihana ikokin. On. Onko Bammarkera vähän grrrr? Joo, on. Poikaystävät, älkää olko mustasukkasia. Me ollaan vaan kavereita. Tuukka. Ville. Tuukka. Ville. Mitä sä nyt oot ajatellut tämän Kustokki-vuoden kattauksesta? No siellä on tosi paljon bändejä, 60 bändejä, että on tosi paljon mistä valita. Eli hullu meno. On. Hei, onko sä käynyt Kustokissa koskaan? Viime kesänä oli ekaa kertaa. Mikä oli siisteintä Kustokissa? Roksette. Kumpi on tyylikkäämpi jätkä? Eli kumman kanssa lähtisit kahville? Ja Ville Valo vai Bammarkera? Ville Valo. Kumman ottaisit mieluummin töihin Sortola jäätelölle pakkaajaksi? Ville Valon vai Bammarkera? Ville Valon. Mun paras ystävä Ville, sulla on nyt hyvä päivä tänään. One Way loves Kustok, Kustoks loves One Way, miten päin vaan. No, kaikki rakastaa kaikkia, rakastetaan nekin. Ja hei, täältä One Waysta löytyy aivan mielettömiä. Täällä se on hyvät biisit. Täällä löytyy, mullekin löytyy tämmönen upea ruokalappu. Täällä on kaikki mahdollista. Hei, tulkaa tänne, nähdään Kustokissa. Ja uusia jaksoja tulee ihan pian, murmelit. Nähdään pian.